Vireongelma, tarkistetaan vielä nopeasti tämä asia. Mutta tosiaan, jos vappuna haluatte ilahduttaa itseänne country-musiikilla, niin nyt on kampanja käymissä. Voitte tilata meidät, voitte laittaa suoraan Messengerin viestiä, niin sitä kautta voi tilata. Noniin. Look out, mama, there's a white boat coming on the river. With a big red beagle and a flag and a man in the sail. You better go, Joe, 'cause it don't look like they're here to deliver the mail. And it's less than a mile away. I hope they didn't come to stay. On a sign and a gun that's making big waves. He's gone, my brother's out hunting in the mountains. Big Jonah's been dreaming since River took him. Terveisiä myös sinne Laajasaloon ja Pukinmäkeen lähti tästä myös samalla. Mm.
onkos meillä nyt jotenkin sujuva tää ilta? Hyvinkö sujuu? No sillä tavalla, siis mennään sillä lailla sujuva, että me ollaan jo melkein puolessa välissä meidän biisilista ja yhtään toivetta ei ole vielä tullut. Että Niin. Laittakaa se, hei, nyt saapi toivoa. Siis saa toivoa, mutta mietin, onko ihmiset masentunut, kun me ei ole toteutettu mitään? Niin, me ollaan hirveän vähän kyllä. Tai siis olemme jotain toteutettu, mutta sitten taas niin kuin siihen määrään nähden, mitä toiveita tulee ja minkälaisia toiveita, niin hirveän valikoidusti ollaan sitten tietysti niitä otettu ohjelmista. Vaimoni nauraa tässä vieressä, sillä on jotain hassun hauskaa kommenttia. Siinä on Jaska Eriksellä on huumoripäivä tänä. No niin, toiveista puheen ollen. Haluaisin nyt esittää teille oman toiveeni, siis oman toivekappaleeni. Esitän sen itse. Tämä ei ole siis Yellow Rose of Texas, vaikka sitä sieltä muunneltiin. Joo, niin, toive, oma toiveeni. Dale Watsonin hieno kappale. Call me insane. Insane. Be
Ja. Laitetaan. Joo, se oli Dale Watson. Se on hieno, hieno kappale. Joo, eli se aika tuore, 2015 julkaistu. Akille tiedoksi, että Alison Krausin Maybe olisi aivan mahtava. Mahtava biisi ja minä olen se laulanutkin, mutta minä kaikki Alison Krauss biisit on sen verran haastavia, että niitä ei kyllä ihan äkkiseltä lähde, jos ei ole koskaan ihmiset ole kuulla niihin soittamaan. Mutta soitetaan teille Alison Kraussilta ja Union Stationilta toi biisi. Thank you. No niin, ystävät. Kyllä me nyt toteutetaan teidän toiveita. No toteutetaan.